Lempäällä siitä piti tulla jotain ennen näkemätöntä suomalaisessa pientalorakentamisessa ja asuntomessujen etäkohde, mutta toisin kävi noin kuusi vuotta sitten kovasti hehkutettu harvinaisen visionäärinen ekotalohanke on ollut täysin jäissä jo vuosia. Näyttää siltä, että hankkeesta jää käteen lähinnä nippu leikeltyjä merikontteja tukevilla ja salojitetuilla betoniperustuksilla syrjäisellä metsätontilla lempäälässä lasinkierrätyksen ja uudenlaisen asumisen tulevaisuus kasvaa nyt vuoden 2017 lopulla muutaman vuoden ikäistä männyntaimea. Männyntaimea puskee tontista, jonka päällä olisi alkuperäisen suunnitelman mukaan ollut kaksikerroksinen lasikuutio. Kuva Jukka Harju HS Ekotalon visio vielä vuoden 2011 syksyllä oli hurja tarkoitus oli tutkia tulevaisuuden mahdollisia asumismuotoja. Tässä tapauksessa se tarkoitti useista merikonteista kasattavaa talokokonaisuutta, jonka koko pihapiiri uimaaltaineen olisi katettu kierrätyslasista tehdyllä kuutiolla. Lasia oli määrä tulla kahteen kerrokseen, väliin olisi jäänyt metri ilmaa. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy kaikki isoimmat mediatalot tekivät hankkeesta tuolloin juttuja. Mittakaava olisi ollut valtaisa, sillä lasikuution sisälle olisi syntynyt 704 neliöinen tila. Idea oli se, että lasin sisällä olisi ollut lämmin iso oleskelualue ympäri vuoden. Siellä olisi ollut 20 asteen pakkasessakin monta astetta plussaa. Kesällä puolestaan ilmanvaihtokone olisi estänyt lasikuution muuttumisen kasvihuoneeksi. Tällaisen oletettiin kiinnostavan esimerkiksi vanhusten palveluasuntojen suunnittelijoita, samoin projektin piti luoda uusia käyttömahdollisuuksia vanhoille ikkunalaseille. Nyt tontilla on helppo nähdä, että työt ovat olleet seitsemän muutaman vuoden. Meikontit on aseteltu paikoilleen perustusten päälle. Kontteihin on leikattu ovien ja ikkunoiden paikat, mutta lasiseiniä ei koskaan saatu pystyyn. Portilla ei näy enää tukevilla betonialoilla seissyttä mainosbanderollia. Lempäälän rakennusvalvonnan mukaan hankkeella on yhä rakennuslupa. Sen voimassa vuoteen 2019 asti. Jotakin valmistelevia töitä siellä oli, mutta sitten homma hyytyi totaalisesti. Se ei ole edennyt mihinkään, sanoo johtava rakennustarkastaja Risto Hämäläinen öhtötpsu.hs.fi hakuhaulla koery Lempäälän kunnasta. Jos rakennuslupa menee vanhaksi, pitää selvittää, onko siellä jonkinlaisia siistimistarpeita. Se ei voi jäädä tuollaiseen keskeneräiseen tilaan, hanke oli tamperelaisen Suomen lasinjalostusoyn suunnitelma. Se hakeutui konkurssiin viime keväänä. Hankkeen Facebook-sivutkaan eivät ole toimineet enää aikoihin. Konkurssipesää hoitava asianaja ja Mikko Hakola https wwwhsfi Mikko hakola sanoo käyneensä kerran tontilla katsomassa, olisiko siellä jotain pesään lukuun myytävää. Ei ollut eikä tonttikaan kuulu pesään. Sen piti olla osa vuoden 2012 Tampereen asuntomessuja, mutta ei se rakentaminen ole edennyt, Hakola sanoo. Vaikka tontti olisikin pesän, ei siellä olisi mitään myytävää. Kontit on leikattu auki ja valettu maahan, joten ei niillä ole arvoa. Kaikkien konttien arvo ehjänä olisi varmaan noin 10 000-15 000 euroa, mutta kontit eivät kuulu pesälle, hän sanoo. Suomen lasinjalostus kaatui Hakolan mukaan yleisiin talousvaikeuksiin ja velkojien hakemat summat ovat huomattavia. Yhtiö hakeutui itse konkurssiin, koska sen taloudellinen tilanne muodostui kestämättömäksi. Tontilla olevat rakennelmat vaikuttavat tontin arvoon negatiivisesti, koska niiden hyödyntäminen olisi tavalliselle ostajalle käytännössä mahdotonta, ne olisi siksi purettava.